Olen siis Teija Rautiola ja olen terveysosaamisalueella lehtorina ollut varmaan 2-13 vuotta jo Minno-projektissa, monialaisessa innovaatioprojektissa ensin ohjaajana ja sitten varmaan useita vuosia koordinaattorina, eli tätä toimintaa ohjannut. Ja mun tausta on tosiaan, mulla on terveyden edistäminen semmoinen kiinnostuksen, suurin kiinnostuksen kohteeni tämän monialaisen innovaatioprojektin ja kehittämisen lisäksi. Ja olen tuotekehittänyt useita semmoisia ratkaisuja tässä matkan varrella ennen kuin olen tänne Metropoliaan tullut. Ja sitä kautta suuri kiinnostus myös tähän monialaiseen yhteistyöhön eri toimijoiden välillä, jota Minno on. Niin. Mä oon Juha Järvinen, mä oon Metropoliassa ollut nyt 12 vuotta muistaakseni, ja mä oon melkein koko sen ajan ollut mukana tässä innovaatioprojektin kehittämisessä, ja kohta katsotaan tarkemmin, että mistä on kyse, kun me puhutaan innovaatioprojekteista. Ja mulla on tausta on ihan eri alueelta sinänsä kuin mitä Teijalla, että mä oon teollinen muotoilija alun perin, ja tehnyt paljon luovien alojen innovaatioiden kanssa hommia, mutta nyt mä oon Metropoliassa tällainen niin kuin yleishenkilö innovaatiotoiminnan kehittämisessä ja myös sitten olen ollut mukana kiinteästi Minnojen kehittämisessä ja sitten siinä, missä me ollaan tänään tässä aamulla, niin myöskin tässä turbiinitoiminnassa. Ja me katsotaan tässä vähän myöhemmin vielä, jutellaan lisää siitä, että mikä on Minnon ja turbiinin yhteys. Siis tämä projektikokonaisuus oli jo silloin, kun mä aloitin täällä työt. Että tää on niin kuin ajatuksena ja oivalluksena jo nähnyt yli vuosikymmenen ajan tämä toteutus, mutta on korostettava, että tämä ei ole missään tapauksessa ollut tämä sama koko aikaa, vaan tämä on jatkuvasti niin kuin vuosi vuodelta kehittynyt. Aivan, ja se minkälainen se on nyt, niin tämä monialaisuus ja se, että se kesto, että meillä on nyt viime muutamien vuosien ajan tämä niin kuin non-stoppina pyörinyt meillä Metropoliassa. Tarjonta on ollut siis opiskelijoille oikeastaan läpitulkoon koko lukuvuoden, ja plus lisäksi varmaan 5. kesä oli jo, että meillä oli myös kesätoteutus, ja sitten se on se intensiivitoteutus idea lukuun ottamatta tätä kesätoteutusta, ja se on noin 7 viikkoa kesto sitten tässä Minno-projektissa, ja se mikä tässä on todella tärkeää, niin on tämä yritysyhteistyö, jossa sitten meillä on kumppaneina julkisen ja yksityisen puolen yrityksiä ja organisaatioita ja myös kolmas sektori vahvasti. Niin, tämä on tämmöinen kokonaisuus, joka meillä niin kuin pyörii jatkuvasti. Ja yksi semmoinen, niin kuin jos me katsotaan vähän nyt korkeakoulun sisäistä näkökulmaa tähän myös, mutta ajatus on, eikö niin Teija, myöskin se, että me halutaan tarjota opiskelijoille myös erilaisia vaihtoehtoja tehdä, ja sen takia tämä on pyörinyt esimerkiksi kesällä, että kaikkihan ei välttämättä niin kesällä ole töissä. Tämä on, se on hyvä paikka silloin tehdä tätä innovaatioprojektia. Kyllä, ehdottomasti tuo, ja se mikä opiskelijan kannalta on tärkeää, niin oivaltaa se, että tämä työelämän murros on tuonut tullessaan sen, minkä kaltaista asiantuntijuutta me halutaan tämän monialaisen innovaatioprojektin kautta opiskelijoille taata, niin on se kehittämistyön asiantuntijuus ja monialainen yhteistyö, joka nyt sitten tässä aidosti tulee harjoitelluksi tämän Minnon aikana. Ja joo. Et sillä tavalla, kun opiskelijoilla on välillä ennen kuin toteutus alkaa, niin kun ei ole substanssiopinnoista kyse ja on kuitenkin 10 opintopisteen kokonaisuus, niin vähän semmoisella ihmetyksellä saattaa olla se suhtautuminen siihen, että mikä merkitys tällä on, mutta tällä on todella suuri merkitys sen tulevaisuuden osaamisen kannalta, että me tarvitaan yhä enemmän sitä kehittämistyöosaamista ja erilaisten ratkaisujen prosessien niinku hallintaa siellä työelämässä. Ja sen lähes kaikki varmaan tulee niin kuin jossain vaiheessa sellaiseen tilanteeseen, teidän tiimissään ne on jonkun muun alan asiantuntijoita. Kyllä. Ja silloin on hyvä, että ymmärtää niin kuin sen dynamiikan ja sen logiikan, mikä siinä niin kuin asiassa saattaa tulla vastaan. Et kun kaikki ei välttämättä ymmärrä sitä oman asian tai toisten sitä niin kuin asiantuntemuksen substanssia, mutta et se, että osaa työskennellä niiden ihmisten kanssa. Kyllä. Et sitähän tässä innovaatioprojektissa harjoitellaan.
Näin juuri, ja hyvä. Toit Juha esimerkiksi sen tässä hyvin esiin, että meillähän on niin kuin äärettömän paljon alanvaihtajia tänä päivänä. Mm. Joo, näin totta. Ollen se asiantuntijuus on moninainen siellä vaikka näissä tiimeissä. Se tulee vastaan juuri tuo, tulee välillä vastaan siellä tiimeissä ja niin kuin monialaisen innovaatioprojektin aloituksessa, että jotkut opiskelijat kokee että, ja ehdottaakin, että saattaisi olla mieluummin tekemässä jotain vastaavaan opintopisteeseen suhteutettuja niin kuin henkilökohtaisia reflektiopäiväkirjoja, ettei tarvitsisi työskennellä tiimissä, mutta tämähän on todellinen tarve tänä päivänä se osaaminen siihen tiimityöhön ja monialaisen kehittämiseen, jos haluaa pärjätä. Eli selkeästi pyritään altistamaan sellaisille tilanteille, mitä työelämästä tulee enemmän tai myöhemmin vastaan, ja sellaisia, mitä koulumaailmassa välttämättä törmää. Jos me katsotaan opiskelijan näkökulmasta, niin emme puristeta niin kuin jengiä samaan muottiin, vaan nimenomaan tässä haetaan niitä vahvuuksia, mitä kaikilla henkilöillä on. Sen oman jo hankitun osaamisen, mutta myöskin sitten niin kuin sen oman persoonan kautta. Etupäässä se, että hirveän vaikea usein on niin kuin määritellä vaikka omia hyviä ja vahvuuksia, hyviä piirteitä ja vahvuuksia, niin meillä on semmoisia työvälineitä siihen, että me kukin tiimiläinen sitten kykenee niin kuin määrittelemään ne omat vahvuudet ja omat kehittämiskohteet ja sillä tavalla niin kuin tulla itsensä kanssa tutummaksi ja myös ilmaista se siinä tiimissä, että mitä osaa ja minkälaiset kehittämishaasteet vaikka itsellä on semmoisen niin kuin projektityön niin kuin sisältöjen osalta. Jos mä yritän nyt yksinkertaisesti sillä lailla, kun tämä minno alkaa, eli se alkaa, että ensiksi luonnollisesti ilmoittaudutaan tähän opintojaksolle, eikö niin? Kyllä. Joo. Se on 10 opintopistettä ja sitten kun se alkaa, niin sitten tiimitetäänkö siinä siis ensiksi vai miten se menee? Joo. Siinä on sillä tavalla se ennen tätä, tai ilmoittautumisen jälkeen ne opiskelijat saa kiinnittyä haasteeseen tai saa toivoa. Siellä on useita haasteita, niin kuin Juha toi esille, että nytkin varmaan semmoinen 15 haastetta on tarjottu näille, jotka huomenna esittelee. Ja he saa valita sitten tai toivoa pääsevänsä johonkin 3 tai 4. Ja heidät sitten sen alankin puolesta sitten pyritään sitä toivetta tietenkin siinä niin kuin huomioimaan, mutta aina se ei ihan osu valitettavasti, mutta sitten he sen jälkeen, kun he on saanut sen tiedon siitä haasteestaan, mihin heidät on kiinnitetty, niin sittenhän meillä käynnistyy tämä minno-projektiorientaatiolla, että Juha on siellä vahvasti ja joku meistä 5 koordinaattorista sitten on oman puheenvuoronsa kanssa, että sen orientaation jälkeen alkaa sitten tämä ryhmäytyminen ja tiimiyttä. Eli haasteet, niihin ilmoittautuminen ja sitten orientointi ja sitten sen jälkeen tiimiytyminen ja tilaajan tapaaminen. Eli sitten tiimiytymisen jälkeen tilaajan tapaaminen ja mihin sitten nämä kaikki johtaa? Mihin tämä johtaa? Sitten tietysti tässä niin kuin mainittiin jo tämä tilaajan tapaaminen. Mä nostan tässä nyt saman tien sen, että tietenkin miksi me tehdään minnoja, me tehdään näitä tietenkin siksi, että opiskelijat oppii tätä monialaista projektityöskentelyä ja oppivat työskentelemään tiimissä ja näin. Mutta sitten se toinen kulma tässä on, että me halutaan myöskin niin kuin kehittää yhteiskuntaa, kehittää yrityksiä, eri organisaatioita, ymmärtämään innovaatiotoiminnan merkitys ja ymmärtämään näitä niin kuin sen tämmöisen niin kuin monialaisen ajattelun hyötyjä. Ja toi mitä sitten tapahtuu, niin tulee se tilaajan tai tämän, puhutaanpa nyt tilaajasta, asiakkaasta tai kumppanista, niin sen kanssa tapaaminen. Ja sitten siinä vaiheessa niin myöskin alkaa korostua tämä tilaajan rooli. Eli totta kai opiskelijatiimiä ohjataan siinä projektin kuluessa, mutta me aina toivotaan, että tämä tilaaja on myöskin aktiivinen sitten sen tiimin kanssa yhteydenpitoon. Että siinä syntyy tätä niin kuin vuorovaikutusta. Ei niin, että he sanelee sieltä, että mitä tiimin pitää tehdä, mutta jotta se tiimi myöskin ohjautuu vähän oikeaan suuntaan siinä, kun lähdetään hakemaan jotain niin kuin ratkaisua siihen annettuun haasteeseen. Josta niin kuin taas sitten se käänteinen esimerkki, huono esimerkki, korostan, että tämä on se huono esimerkki, on se, että tiimi saa haasteen ja sitten yritys jää odottelemaan sinne tai organisaatio, että mitä sieltä tulee, ja sitten ne tulee niin kuin viimeisenä projektipäivänä, tai tämmöinen tästä nyt sitten tuli. Senpä vuoksi meillä on tässä prosessissa niin heti siihen alkuun tämä tilaajatapaaminen, ja jo ennen sitä, että opiskelijat pääsevät
kuulemaan tilaajan esittelyn tästä projektihaasteesta, niin me olemme sit, ollaan sekä Juha että me koordinaattorit niin tiiviisti tämän tilaajan kanssa, niin käydään vuoropuhelua siitä, juuri siitä, että minkä kaltainen se on se heidän tarve, ja että jos halutaan, jos tilaajalla on niinkö intohimo saada just tietyn tyyppinen tästä ratkaisusta, niin se, että kuin tiivis se yhteistyö on sen opiskelijatiimin kanssa, niin se on yhtä kuin onnistunut lopputulos. Joo. Eli se vaatii siis aktiivisuutta opiskelijaryhmältä. Kin. Ja sitten. Joo, ja hyvä, kun toi tuonhan esille, että kyllä se opiskelijaryhmä on se, joka on se aloitteen tekijän siinä yhteydenpidossa tässä niin tämän 7 viikon prosessin niin välillä. Että se on. Ja sitä me opiskelijatiimeille siinä alkuvaiheessa orientaatiotapahtuman jälkeen sen ensimmäisen viikon aikana niin painotetaan, että he pystyvät todella paljon saamaan tietoa myös ja lisätietoa siltä tilaajalta halutessa. Jep, eli pitää olla aktiivinen, on hyvä olla aktiivinen, saa olla enemmän tai vähemmän tiivisti yhteydessä. Kun ominaispiirrehän Minnossa on, että tämä ei ole kuitenkaan tilaustyö. Me tehdään tosi mielellään Metropolias tilaustöitä ja yritysten kanssa yhteistyötä, mutta se on erityyppinen projekti silloin, ja siinä saattaa olla, että siinä on mukana sitten ja onkin usein Metropolian henkilökuntaa, ja se on enemmän niin kuin sitten alihankintaluonteista, mutta kun Minno on oppimisprosessi, siinä tavallaan tilaaja voi etukäteen sanella sitä, että me halutaan tällainen, että tehkää meille tämmöisiä L-raudan pätkiä 5000 kappaletta. Tehkää mulle hylly tähän. Tehkää mulle kirjahylly, jonka mitat on 240 kertaa 150. niin joo, voidaan tehdä hylly, mutta se ei ole silloin innovaatioprojekti. Et jos nyt puhutaan hyllystä, niin se voisi olla mieluummin se haaste niin, että mitä meidän yrityksen pitäisi tehdä, jotta me voidaan säilyttää tavaroita. Ja yrityksille tai yhteistyökumppaneille tuo, että on tosi tärkeää tietää myös, että kun se ei ole tilaustyö, niin tämä on vastikkeetonta kumppankin suuntaan. Ja ihan näin niin vuosien kokemuksella tästä yritysyhteistyökumppanuudesta voin vakuuttaa, että en muista, että olisi ollut ketään tai kukaan yritys niin pettynyt siihen lopputulokseen. Niin kuin sanoa, että mitä tässä prosessin aikana tapahtuu tiimien ja opiskelijoiden ja yhteistyökumppanin välillä, niin se, mikä hyöty tässä on sitten, tämä on molemmille osapuolille hyödyllinen, mutta että usein on voinut käydä niin, että opiskelija on työllistynyt kyseisessä yrityksessä. Tai joskus, että mä lupa liikaa, että kun se verkostoituminen tapahtuu ja jotkut opiskelijat sieltä niinkö omalla aktiivisuudellaan niinkö tulee esiin, niin sitten on saattanut syntyä tämmöinen yhteistyöharjoittelupaikka tai sitten jopa niin, että kun on valmistunut tutkintoon, niin on saanut sitten työpaikan. Mutta mä käytän joskus termiä, että nämä on ikään kuin työnäytteitä myös siitä kaikesta osaamista, mitä meillä pystytään tekemään. Että Minnohan tehdään siis, meillä on valmis tähän työkalupakki, jonka opiskelijat tekee, jota opiskelijat seuraa, ja sehän pohjautuu hyvin pitkälti niin kuin palvelumuotoiluun ihan perusasioihin, alkaa sieltä ideoinnista ja tiimiytymisestä ja etenee sitten prototypoinnin kautta sitten sinne johonkin lopputuloskonseptiin, mutta mitä sitten sen jälkeen tapahtuu. Totta kai siis meidän työelämän kumppanit tai yritys tai se tilaaja, jonka kanssa me tehdään tätä, niin he saa siitä tuloksesta sitten sovitun osuuden tai käyttöoikeudet ja näin, että he voi sitten lähteä halutessaan hyödyntämään sitä. Mutta sittenhän meidän tiimeillekin jää myös tästä käyttöoikeus. Kyllä, ja nämä tosiaan on kolmikantainen oikeastaan immateriaalioikeudet, että myös Metropolialla on mahdollisuus edelleen kehittää sit näitä ratkaisuvaihtoehtoja. Ja tuohon, mitä toi tuon palvelumuotoilun prosessin vaiheista, niin haluan niin opiskelijoille tässä kohtaa vielä sen vahvistaa. Tässä prosessissahan oikeastaan lukunottamatta sitä ennakkotehtävää, joka vielä on olemassa ja liittyy innovoinnin ja ideoinnin sisältöihin, niin se on itsenäinen tehtävä ja sitten tämmöinen yhteenveto, reflektio-oppimispäiväkirja, mutta kaikki muut tehtävät tämän prosessin aikana niin on tiimissä tehtäviä. Jokainen tiimihän siinä loppuvaiheessa niin tekee työkalupakin ohjeistuksen mukaisesti tällaisen niin kuin itsereflektion, eli pohtii yhdessä
ja ainakin muutamalla rivillä ja mielellään vähän syvällisemminkin sitä, että mitä sitten tämän jälkeen. Ja erityisesti löytyykö siinä projektin aikana jotain sellaisia ajatuksia, että se voisi johtaa vaikka siihen omaan yrittäjyyteen. Mahdollista lähteä mukaan vaikka turbiinitoimintaan ja lähteä turbiiniin kehittämään tätä omaa yritysajatusta. Eli siinä on semmoinen selkeä niin kuin polutus. Joo. Rakennettu Minnon ja turbiinin välille, Minnossa voi saada se idea tarkennettua, jalostettua siihen tasoon, että sitten voi oikeasti lähteä vaikka oikeiden ihmisten kanssa testaamaan, validoimaan, verifioimaan, pitääkö se nyt paikkansa. Vaikka mun mielestä yritysten kanssa vuorovaikuttaminen on itse asiassa yksi jo semmoinen verifioinnin tapa, saa sitä kimmoketta siitä tai palautetta, että okei, onko tässä oikeasti jotain järkeä vai onko tämä liian utopistinen tai kaukainen mielikuvituksellinen. Että. Mutta tosi hyvä tämän turbiinin herättäminen tässä ja se, että kun kaikille toivon mukaan Minnon aikana herää se kehittämistyöinto. Mutta sitten, että saadaan teille, jotka olette kiinnostuneita yrittäjyydestä, niin pystytään niinku auttamaan tätä polkua tänne turbiiniin. Mitä ero on keksinnöllä ja innovaatiolla? Keksintö on osa innovaatiota. Okay. Ja silloin, kun me lähdetään puhumaan niin kuin tämmöisistä niin kuin isoista merkittävistä innovaatioista, niin silloin siellä on syntynyt ideasta konkretisoitunut joku asia, jossa on keksinnöllisyyttä. Keksintöhän voi olla jotakin, joka suojataan patentilla, mutta sen ei välttämättä tarvitse olla. Asiahan voi olla keksinnöllinen ilman, että se suojataan patentilla. Ja sitten silloin tällä kokonaisuudella on joku hyödyntämisväylä tällä konkretisoituneella kokonaisuudella. Eli se on ehkä kaupallistuminen tai joku muu, miten se vaikuttaa yhteiskunnassa, tai se vaikutus voi olla hyvin pienikin. Silloin me puhutaan vasta innovaatioista. Et innovaatio, se on hyvä alku, että se idealamppu kuuluu, se idealamppu välähtää siellä päässä tai jotain, mutta se ei ole vielä innovaatio. Vaikka näitä ideoita, ja idea- ja innovaatiosanaa käytetään niin kuin ristiin, ei siinä ole mitään pahaa, mutta tosiasiassa ideat on ideoita. Hyviä ideoita on tosi vaikea kehittää, ja älyttömän hyviä ideoita todella vaikea. Huonoja ideoita syntyy ainakin multa tosi paljon. Miten sitten, niin mä olen varma, että tuolla meidän katsojissa ja kuuntelijoissa niin joku saattaa miettiä, että miten mä pääsen Minnoon mukaan. Joo, ilman muuta tärkeä asia ja tervetuloa hei kaikki. Eli mukaan pääsee oikeastaan monellakin tapaa. Meillä on sopimusasiakkaita Metropoliassa ja heidän kohdallaan niin nämä kyseiset yritykset on sitten jollakin tavalla kiinnittyneitä tähän Metropolian toimintaan mukaan. Voi olla opiskelijoiden harjoitteluja siellä kyseisessä paikassa, ja sitten siihen sopimukseen on kirjattu esimerkiksi 2-3 Minnoa tehtäväksi. Tämä on yksi tapa. Mutta tämmöistä sopimusta välttämättä ei tarvitse, että me ollaan ihan avoimia ottamaan. Hankkeet on semmoisia, missä on yrityksiä mukana, ja hankkeet on myös usein tilaajina, projektihaasteen antajina, tarjoajina Minnossa. Ja julkiset palveluntuottajat. Meillä on Myllypurossa tosi tiivis yhteistyö vaikka tuo meidän hyvinvointi-sote-alueen kanssa. Sieltä jos kyseisistä organisaatioissa on jotakin sen kaltaista, että haluaisivat jonkun asian tai jonkun palvelun niin kehittää, muotoilla uudelleen, niin tämän kaltaisia kumppanuuksia on myös. Eli meille on oikeastaan tervetuloa kaikille, että me kyllä vähän joudutaan seulomaan sitten, että ketkä mahtuu mukaan. Että me kirjataan sitten näistä kumppanit, halukkaat kumppanit, ja sitten arvioidaan koordinaattoreiden kesken sitä, että minkälaiset haasteet on milläkin periodilla sitten semmoisia, jotka otetaan mukaan. Mutta tiivistä yhteistyötä me tehdään näiden eri tahojen kanssa. Ja kiinnostuneita onneksi ollut kaikki nämä vuodet, mitä tässä on pyörinyt tämä konsepti. Niin kyllä. Yhden esimerkin hankkeesta oikeastaan voisin tässä vielä tuoda esille. Okay. Ja liittyy opiskelijoiden hyvinvointiin. Niin oli myös vuosi sitten projektihaasteena opiskelijoiden ohjauksen ja opiskelijahyvinvoinnin edistäminen. Niin opiskelijat itse kehitti siihen sitten 5-6 aivan oivaa semmoista ratkaisuvaihtoehtoa, ja oikeastaan se, mikä mulla nyt jäi mieleen ihan hienoimpana,
innovatiivisimpana, niin tämmöinen Metropolian metsälähettiläät, jossa he olivat hyvin niin kuin tämän kestävän kehityksen alueella, ja sitten se, että miten, minkälaisia niin kuin paineita on tällä hetkellä nuorilla vaikka liittyen tähän tämänhetkiseen tilaan, pandemian jälkeen, sodat että nämä ratkaisut on myös niin kuin hankkeille tosi merkittäviä, että me voidaan niin kuin hanketoiminnassa niitä hyödyntää, tehdä niistä ihan konkreettisia työpaketteja sitten tänne niin kuin toiminnan kehittämiseen ja tässä kohtaa opiskelijoiden hyvinvoinnin edistämiseen. Kyllä. Ja sitten kun katsotaan vielä, sen verran mainitsen, että meillä niin kuin tekniikan puolella ja sitten luovilla aloilla ja näin, niin todellakin niin kuin tämä kirjo on aikamoinen, miten erilaisia niin kuin toimijoita me tässä Minno-projekteilla myöskin sitten palvellaan. Tärkeä nosto tuo, että toit, että sieltä niin kuin luovat alat, kulttuuri on tiiviisti meidän kanssa yhteistyössä, samoin tekniikka ja yhä enemmän niin kuin halutaan tehdä niin kuin laajempaa sitä monialaista yhteistyötä tässä Minnossakin, että me saadaan niin kuin aidosti eri alan tulevat asiantuntijat niin kuin keskenään toimimaan. Ja sieltä meidän ihan tuolta julkisilta verkkosivuilta, niin sieltä pääsee, siellä on yhteystiedot, sitten pystyy ihan, jos se haluaa ihan niin kuin old school -tyyppisesti, niin voi jopa soittaa Metropolian puhelinkeskuksen kautta, sieltä tavoittaa meidät tai näin. Ja kaikki, Juhan nimi siellä onkin. Kaikki ideat käsitellään kyllä. Joo, ja käydään lävitse, että pohditaan yhdessä sitten, että miten pääsee mukaan. Kun sulla on, Hannes, tuossa verkkosivu auki, niin meillähän on sitten niin kuin tämmöisinä lyhyinä klippeinä, työnäytteinä, niin Minnofestejä ja näitä projekteja varten tehtyjä videoita, niin niitä löytyy tuolta YouTubesta satoja. Niin tuossa oikeassa alakulmassa, eli jos avaatte tuon. Se on todella hyvä esittely. Joo. Okay, ja täältä löytyy siis näitä soittolistoja. Jokainen Minnofest-video niin siirtyy tämmöiseen soittolistaan. Julkiseen soittolistaan, ja tuolla on tosiaan niin noita, mä en edes muista, tuhansia, mutta niitä on siellä niin kuin valtava määrä. Sanottavana se, että ihan toivotan kaikille teille, jotka ette vielä Minnossa ole opintoja suorittanut, niin tervetuloa Minnoon, opiskelijat, ja tulkaa avoimin mielin. Yleisesti kokemus on ollut niin kuin hurjan positiivinen, mitä te opiskelijat sitten tämän läpikäytyään on ilmaisseet ja niissä henkilökohtaisissa oppimispäiväkirjassaan niin kuin reflektoineet, että ovat kokeneet, että on ollut niin kuin ainutlaatuinen tilaisuus vaikka siihen monialaiseen yhteistyöhön ja kehittämistyötä opitaan tässä Minnon aikana vahvasti. Ja haluat sä tilaajille jotain? Joo, siis nimenomaan kanssa avoimin mielin ja etsitään se niin kuin se oikea etenemistiä ja malli, miten sitä ratkaisua voidaan lähteä hakemaan siihen teidän haasteeseen. Tai sitten, että jos se ei ole Minno, niin sitten se voi olla joku muu, että meillähän on valtava määrä muitakin palveluita. Ja sitten ehkä niin kuin sit opiskelijoille sekin, että Minno kannattaa tehdä ehkä ensin ja sitten siellä niin kuin kypsytellä sitä ajatusta ja sitten lähteä siihen niin kuin turbiiniin jatkokehittämään. Totta kai turbiiniin saa tulla missä vaiheessa opintoja vaan, ja vaikka ei olisi sitä omaa yritysideaa, mutta on niin kuin ihan mahtava kombo silloin, että jos niin kuin tekee ensin Minnon ja siellä niin kuin harjoitellaan sitä tiimityötä, niin se on hyvä tällainen niin kuin perusta sit lähteä turbiiniin jatkokehittämään asioita. Kyllä, mä ajattelin, että näytät sä, Hannes, turbiinin sivut, ja jatkumo on nimittäin aivan noin niin kuin Juha sanoo, niin mä tiedän, tämä päivähän on ja tulevaisuuden työ, niin yhä enemmän tätä yrittäjyyteen painottua. Kyllä. Ja mitä Hannes, turbiini? Niin, joo, eli turbiini on Metropolian oma yrityshautomo Metropolian opiskelijoille. Tarkoituksena on auttaa Metropolian lähtöisiä opiskelijoita rakentamaan heidän omia yrityksiään, startuppejaan, tuotteitaan tai palveluitaan, jotta niin kuin ne menestyisi todennäköisesti paremmin. Yritän tarjota oikeita työkaluja, tekniikoita, taktiikoita, miten sitten vaikka erottautua massasta tai kilpailuista ja miten saada yhteys asiakkaisiin,
tai potentiaalisiin asiakkaisiin, maksaviin asiakkaisiin siis, ja yhteistyökumppaneihin, mistä sitä apua saa ylipäätänsä. Suomi on mahtava paikka ja ennen kaikkea Helsinki siinä mielessä, että täältä saa siis oikeasti paljon apua, ilmaista apua myöskin. Ihmiset on myöskin hyvin valmiita auttamaan toinen toisiaan. Et onneksi meillä on kuitenkin täällä tämmöinen suomalainen talkohenki vielä olemassa, että kyllä ihmiset niin kun on valmiita tarjoamaan apua, kun sitä pyytää. Ja että tietenkin on, halutaan auttaa siinä, että mistä sitä apua voi sitten saada. Ja meillä on turbiini opintojaksoja, mitkä menee siis nimellä esiautomo-ohjelmat. Näitä on siis Myyrmäen kampuksella, Arabian kampuksella ja täällä Myllypuran kampuksella. Näitä tapahtuu 2 kertaa vuodessa jokaisella kampuksella kevät- ja syyslukukausina. Meillä on myöskin englanninkielinen toteutus tai KV-toteutus sitten kaikille englanninkielisille tai henkilöille tai opiskelijoille, jotka haluaa myöskin tätä käydä englanniksi. Jos aikoo jatkossa vaikka tehdä kansainvälistä siis liiketoimintaa. No turbiiniin, joo, tervetuloa turbiiniin. Että, kyllä. Tässäkin voidaan varmaan sanoa, että avoimin mielin mukaan toimintaan. Tämä antaa niin kuin mahtavat valmiudet, ja mä käytän aina sitä, mä sanon sen nytkin, sitä metaforaa, että tämä pidentää sitä teidän ponnahduslautaa sinne yrittäjyyteen, ettei tarvitse hypätä tyhjyyteen, vaan että annetaan vankempi perusta siihen oman yrittäjyyden kehittämiseen. Joo, ja se mikä unohtu mainita, että meillä on myöskin siis ihan pelihautoma, eli näillä eri esiautomo-ohjelmilla me ollaan pyritty kattamaan Metropolian erittäin monipuolisia laajoja. Metropolissa on paljon koulutusohjelmia, niin yritetty näitä kaikkia eri aloja kattaa toisin sanoen. Niin mä kiitän isosti Teijaa ja Juhaa, kun pääsitte jakamaan minusta asiaa ja minun toimintatapaa, toimintamallia ylipäätänsä. Yritän tehdä tämä mahdollisimman monelle tutuksi. Tämä on kuitenkin iso juttu Metropolissa, niin hyvin relevantti asia, eikö niin? Joo, on. Kiitos, kun saatiin tulla tänne. Kiitos. No niin, hyvä. Noniin. Palataan. Hei, moi. Vaan. Moi.